Teoreettiset kriteerit. Tam-Tam-koulu käsittelee visuaalisia toimintoja. Tam-Tam-koulu ei ole mikään koulu, koska se ei edellytä tietojen, mallien, tekniikkojen ja metodien siirto pieneltä ryhmältä, ryhmä joka tietää, suurelle ryhmälle, ryhmä joka ei tiedä. Koulu Tam-Tam ei kuulu sille, joka tietää, eikä sille, joka ei tiedä. Opetus ei tapahdu opettajien ja oppilaiden kautta. Opetus tapahtuu ainoastaan niiden välillä, jotka yhdessä aikovat keksiä ja valita tietoja, malleja, tekniikkoja, menetelmiä, jotka ovat heille sopivia. Tam-Tam-koululla ei ole rakennetta. Tämä koulu ei ole kollektiivinen, ei ole pakollinen, ei ole auktoritatiivinen, ei ole valtiollinen, ei ole porvarillinen, ei ole työläiskoulu, ei ole ideologinen. Se ei aiheuta osallistumista eikä edes sivistämistä. Se ei välitä kodifikoituja viestejä. Se voi olla olemassa tai ei. Se on luonnollinen tapahtuma ja silloin kun se on olemassa, se johtaa erilaisiin käytöksiin. Se on amoraalinen, omaperäinen, ei jatkuva, klassillinen, rakenneton. Sen strateginen päämäärä on osoittaa, että joka ihminen voi tuottaa ja kuluttaa spontaanisen ilmaisun ilmiönä ennalta arvaamatonta mentaalista toimintaa yksin tai ryhmässä. Sen taktillinen päämäärä on laitoksellisen opetuksen eliminoituminen. Sen innoitteena ovat lapset, etujoukot, vainoharhaiset, villit, humanistit, arkaistiset kulttuurit, muinaiset klassikot. Tam-Tam-koululla ei ole kauniita tai rumia koulurakennuksia. Se ei seuraa tarkkaa aikataulua luokkahuoneissa, vaan on latentti kaikkialla. Se on virtuaalinen psykofyysinen tila, joka kuuluu kaikille. Tam-Tam-koulu koostuu itse asiassa koulun olemattomuudesta.